Rajusti, jos tuo pitää paikkansa, todennäköisesti pitää, että puhemies Halla-aho kirjoittanutkaan puolustusvaliokunta on reagoinut. Ja pelkästään liittyen siihen, että ollaan täältä tehty muutamia videoita ja niistä videoista sitten media revittelee, että ollaan muutettu Moskovaan, niin mitä helvettiä oikeesti? Ootte sitten oikeesti, ja nyt itekin tajunnut sen, että te ootte munannut siellä Suomessa niin pahasti. No te ootte munannut pahasti. Mutta nyt tajuatte itekin, että nyt ootte munannut. Niin nyt alkaa sitten tämmönen paniikki, että ihan niin kuin oikeesti joku entinen kansanedustaja kyllä on ollut Jumalta. Niin jos se Moskovassa tekee videoa, se on näin kova juttu. Joo, tajetaan perua noin ensi viikon lennot Suomeen ja pitäisikö hakea turvapaikkaa täältä ihan vedoten tuohon, että on noin vihamielisiä uutisia. Pitäisikö tehdä sillä tavalla? Olisiko se kovaa politiikkaa sinne Suomeen? Mitä olette mieltä? Pitäisikö täräyttää semmoinen asia? No, on käsittämätöntä kyllä. No, joo, mä ajattelin, että siellä osataan pelata politiikkaa siinä eduskunnassa, mutta ei siinä näköjään osata. Että siellä osataan vaan paskoa housuun. Ihan väärää kaveria vastaan. Teillä on vielä Suomen valtamedian puolella, niin ihan väärää kaveria vastaan aloitti taistella. Ihan väärää kaveria. Nyt katsotaan tää. Nyt oikeesti katsotaan tää tappiin saakka, että kumpi tämän poliittisen pelin voittaa. Nyt se katsotaan. Joo. Mä luulin jo, että mä saan olla medialta rauhassa, mutta en näköjään saa. Nyt laitetaan iso vaihe päälle. No joo, ei muuta kuin laittakahan kanavatilaukseen. Ja onhan noita tilaajia tullut nyt, kun media vähän jäi saavutta. Palataan taas seuraavilla videoilla ja tilatkaa kanava. Morjes.